Me poltamme rentoutuaksemme. Tupakoidessa ihmiskehoon imeytyy yli 4000 erilaista myrkkyä. Terveyshyötyjä siitä ei ole. Tähän totuuteen herätessä moni meistä yrittää lopettaa, mutta perinteisillä keinoilla vieroittautuminen on erittäin vaikeaa. Sähkötupakalla lopettaminen on sen sijaan helppoa ja vaivatonta. On mukava maku, sillai. Kiva, voisin mieluummin kuin tavallisesti röökiä ehkä polttaa. Tämä on parempaa kuin mun polttama mentoli. Maistuu paremmalta kuin rööki. Sähkötupakka on tupakan korvaava laite, jonka avulla voidaan hengittää eri makuisia höyryjä. Käyttäjä voi itse päättää, haluaako höyryn sisältävän nikotiinia vai ei. Nikotiinia sisältävä höyry luo täysin samankaltaisen tunteen kuin perinteinen tupakointi, tyydyttäen näin tupakkaan tottuneen niin henkisen, fyysisen kuin sosiaalisenkin tarpeen, ilman ikäviä sivuvaikutuksia. Mikään muu nikotiinin korvaustuote ei voi tarjota samaa. Ei kaveria käyttänyt. Juuri sen takia, että saisi sisätilassa niin polttaa. 10 päivä, suurin piirtein 2. Mitä se tekee viikossa? Itsekin olen polttanut hyvin vähän oikeastaan enää normipiröökiä, että on sitten sähkötupakkaa käyttänyt muuten. 70 päivä. Ei kun viikossa. Niin. Ei tuu likaiset hampaat. Se tekee kuukaudessa. 280. Puolessa vuodessa päässyt ulkomaille. Sähkötupakka koostuu akusta ja höyrystimestä. Akku antaa virtaa höyrystimelle, jossa lämpenevä vastus muuttaa sähkötupakkanesteen täysin tupakansavun kaltaiseksi höyryksi. Sähkötupakkaneste annostellaan höyrystimen yhteydessä olevaan nestesäiliöön. Sähkötupakkaa käytettäessä sen tuottamaa höyryä vedetään henkeen samalla tavalla kuin perinteisen tupakan savua. Maailman terveysjärjestö WHO arvioi tupakan tappavan vuonna 2020 enemmän ihmisiä kuin HIV, huumeet, liikenneonnettomuudet, malaria ja tuberkuloosi yhteensä. Jokaisen tupakan polttajan haavehan on se, että saisi lopettaa. Tupakan polttohan on riippuvuus. Et nyt jos mä pääsisin vaikka tämän avulla siitä eroon, niin sehän olisi ihan hyvä. Miksi et siis lopettaisi jo tänään?